pois väleistä. On pois. Sinne men. Onko Mikko hyvä? Se on aina. Loistavaa. Eli jatketaan sen säätämistä. Laitetaan vähän korkua, kellotetaan eri asennossa. Lasketaan veteen. Päästetään sinne menemään hydrofonin viereen. Ja sitten lähtee sidescan veteen. Siinä lähtee multibiimi. Samalla Mikko tekee tehokasta toimintaa. Kyllä siitä nousee kala vajarin varassa aapuomin mukana kohti merta. Eli viistokaiku luotaan ja siitä lasketaan se mereen. Sitten seismiikan vuoro. Lähtee streameri ja äänilähde mereen. Siinä ensin äänilähde. Syötetään se ulos tuolta noin. Ja veneen taakse jonkun matkaa. Ja sitten päästetään vielä streameri vähän ulommas veneestä. Laitetaan maadotus.